Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on lehdissä ollut paljon juttuja tästä Netta Kukkosesta, jonka kanssa hyvin lyhyen seurustelun jälkeen tämä kauramiljonääri, tunnettu Juha-Petteri Kukkonen, meni naimisiin ja niin kovasti piti olla kaikki hyvin. Ja sitten alkoi näitä tämän Netta Kukkosen rikos. Vyyhtiä, niitä tuli sitten ihan solkenaan. Kaiken maailman rikoksia, joita nyt ei voinut enää selittää, ei sitten millään. Ja 12. joulukuuta sitten avioeroanomus sitten jätettiin raastuvan oikeuteen. Eli tämmöistä se on. Tämä Juha-Petteri Kukkonen on 44-vuotias ja Netta Kukkonen on 29-vuotias ja rikoksia, mitä hän on tehnyt, näpistyksiä, kaikkia mahdollisia, niin se on pitkä lista, eikä kannata ehkä nyt tässä kuluttaa aikaa siihen. Mutta mihin tässä kannattaisi kuluttaa aikaa on se, että ihmiset todella ottaa selvää, jos ne rupeaa seurustelemaan. Se on paljon helpompi ottaa ennen kuin se rupeaa seurustelemaan tai rakastuu ja tulee ne punaiset tai mitkä väriset silmällä sitten tuleekaan. Niin kannattaisi ensin katsoa, ettei tarvitse katua. Kyllä yleensä ihmisistä saa selville, jos haluaa, mutta hyvin harva sitä tekee. Eli saa selville ihmisen taustasta, saa selville, minkälaisia ystäviä hänellä on tällä ihmisellä, ja tavata sellaisia, jotka tietää. Esimerkiksi hyvin tyypillistä olisi, jos vaikka nainen tai mies on seurustellut joidenkin toisen ihmisten kanssa ja tulee ero, niin sellaisen, jos on seurustellut jonkun tolkullisen kanssa, joka ei nyt ole vaan joku kaunainen, niin saa tietää, minkälainen ihminen tämä ihminen oikeasti on parisuhteissa esimerkiksi. Ja ajatelkaa, että ihmiset tosiaan suin päin menee nyt näihin liittoihin. Ja sitten tosiaan sieltä voi tulla vauvoja, tai vauvoja me kaikki toivommekin, mutta ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Sitten tulee taas siihen, että jos nämä ihastumiset, rakastumiset tapahtuu, niin tosiaan päädytään siihen, että kohta naisella on joka vauva eri miehen kanssa. Ja sitten on sellaista, että ei vauvoja hankita ja vaihdetaan vaan miestä tai naista molempiin suuntiin. Siis se suuri muutos on se, että naisista on tullut jopa aktiivisempia parisuhteiden vaihtajia kuin miehistä. Miehet olivat yleensä tehneet tämmöisiä syrjähyppyjä, mutta pysyneet mahdollisimman pitkään jonkun yhden kanssa. Kun naiset taas hyvin helposti sitten ottaa kokonaan eron ja ne haluaa itselleen tämän syrjähypyn ja sitten ne ei tajua sitä, että se mikä monesti viehättää tämmöisessä miehessä, jonka kanssa lähdetään syrjähyppyä tekemään, niin se mies on tehnyt aika monta syrjähyppyä aika monen naisen kanssa, koska silloin hän on niin kuin tullut ammattilaiseksi, kuinka naisia vikitellään ja kuinka heitä käytetään hyväksi. Ja yhä enemmän tämmöisiä niin miehiä kuin naisiakin alkaa olla tässä yhteiskunnassa. Eli jos ajatellaan sitä, että me esimerkiksi tuon teille esimerkkiin, että Yhdysvalloissa on nimenomaan näillä konservatiivialueilla, niin siellä on siis sellainen, ennen kuin vihitään, ennen kuin se pappi vihkii, jos siis on kirkolliset häät, tämmöistä menetelmää sitten ei ole tietysti, jos on siviilihäät. Mutta jos on kirkolliset häät, niin tilanne on se, että joissakin paikoissa saattaa olla jopa 5 tai 7 kertaa pitää tavata. Yleensä se on vähintään 3 kertaa se pappi. Ja siellä on olemassa tämmöiset kansiot, joissa sitten, jonka pohjalla käydään keskusteluja. Ja siinä pitää pohtia sitä, että entäs jos meidän tulevasta avioliitosta ei tulekaan lasta, niin miten siihen suhtaudun. Ja sitten siinä kysytään kaikki nämä moraaliseettiset arvot, no hyvin taitavasti laadittuja ne kysymykset. Ja siinä kun nämä mahdolliset tulevat aviopuolisot kuunteleekin
toistensa arvoja, niin siinä ihminen unohtaa sen teeskentelyn. Ne on laadittu niin, että jossain vaiheessa on vaikea peittää kaikkea talouteen liittyviä muita kysymyksiä pitää selvittää. Amerikkaan se kuuluu. Niin sen, sitä sanotaan council, marital council, eli tämmöistä avioliittoon ohjaamisesta puhutaan. Ja tiedättekö, sen paras anti tai on se, että hyvin monet avioliitot, niitä ei koskaan solmita, koska siinä molemmat sitten huomaa, että ei tässä olekaan niitä eväitä, mitä kuvitteli. Koska meillä ihmisillä on taipumus tulkita toisia ihmisiä, varsinkin silloin, kun on tämmöinen rakastuminen ja muu, niin meidän oman näkökulmasta käsin. Eli me ei nähdä sitä, mikä on totta, vaan me näemme sen, mitä me haluamme nähdä. Ja hyvin tämmöistä kuvaavaa on meidänkin ajalle Suomessa ja Yhdysvalloissa, joka pailla ainakin siis länsimaissa, että nykyaikana on tämmöinen tyypillinen, että nainen esimerkiksi sanoo, että se mies on ihan täydellinen ja aivan fantastinen ja elämänsä rakkaus ja elämänsä suurin onnenpotku ja kaikkea sellaista. Eikä mene kuin muutama kuukausi, korkeintaan muutama vuosi, niin ja usein sen jälkeen, kun sen miehen kanssa on saanut ensimmäisen tai toisen lapsen, niin yhtäkkiä naisen mieli muuttuu. Se mies yleensä on ihan samanlainen. Se voi kysyä vaikka hänen kaveritsaan, semmoinen se on aina ollut se mies. Mutta yhtäkkiä naisen mielestä se on kaikkein kauhein mies, mitä ikinä on ollut, tai joka tapauksessa aivan kauhea. Ja näin poispäin. Mutta ilmeisesti se mies ei ole muuttunut ollenkaan, vaan se naisen näkökulma. Esimerkiksi kun nainen sitten saa vauvan, niin se on erilainen hormonijuttu ja muu. Siis se muuttuu se naisen näkökulma. Niin mulle moni nainen puhutaan siitä, että on tämmöinen, että haluaa tulla raskaaksi moodi, jolloin selittää ja näkee asiat sillä tavalla, että ne päätyy siihen raskauteen sen ihmisen kanssa, jonka kanssa siinä sitten on. Riippumatta, onko siinä edes toivoa, että se mies esimerkiksi jää siihen rinnalle. Eli nämä on aika semmoisia vakavia kysymyksiä. Kyllä mieskin voi olla vauvakuumetta ja sellaista, mutta joka tapauksessa se perusasia on se, että kannattaisi tosiaan katsoa ennen kuin katuu, eli selvittää ihmisten taustat. Se voi kiehtoa hyvin erilaisen tausta, moraaliseettinen tai mikä tahansa erilainen tausta, koulutuksen eri tausta, koulutusasteiden eri taustat ja muut, ne voi kiehtoa. Mutta pitemmän päälle, kun ollaan parisuhteessa, niin ne erot, ne tulee rasitteeksi. Aluksi ne voi olla niin kuin ikään kuin tämmöinen innostava, kiihottava asia, mutta sitten pitemmän päälle, kun normaali elämä laskeutuu, niin niistä eroista tulee ristiriitoja ja ristiriidat kalvaa sitä suhdetta. Jos ei ole perusasioista loppujen lopuksi oikeasti samaa mieltä, niin on aika raskastaan se elämä on. Koko ajan on niin kuin elää täydellisesti tai enemmän tai vähemmän ristiriitojen keskellä. Ja se ei tee hyvää parisuhteelle, se ei tee hyvää perheelle, se ei tee hyvää lapsille, eikä kenellekään. Sen takia todella parempi on katsoa kuin katua ja ottaa asioista mahdollisimman paljon selvää, ennen kuin lähtee oikeasti edes seurustelemaan. Tämmöinen, sanotaanko, kansan viisauskin on olemassa. Ihmeessä tilatkaa tämä kanava, pohditaan näitäkin asioita ja kommentoikaa ja peukutetaan ja yritetään, sanotaanko, ottaa huomioon näitä tärkeitä kansan viisautta ja sellaista, mitä ihmiskunnassa on jo kokemusta. Ja että näitä turhia sellaisia parisuhteita, jotka satuttaa, että niitä ei tulisi mahdollisimman vähän. Kiitos teille ja jatketaan. Hei hei!